olen Sarjane Tikkanen. Mä oon aloittanut tämän nyt vasta marraskuussa. Mun tittelinä on kiertotalouden erityisasiantuntija. Tämä liittyy näihin EU-PI-kauden, puheenjohtajuuskauden erityisvirkoihin. No, valtionhallinnon roolina on tavallaan niin kuin osoittaa ensinnäkin suuntaviivoja, sitten toisaalta asettaa niitä tavoitteita, sitä, että mitä kohti ollaan menossa, semmoista tavallaan visiota ja semmoista ihan politiikkatavoitetta. Toisaalta meidän roolina on kehittää niitä toimintamalleja ja sitten oikeastaan ottaa käyttöön erilaisia ohjauskeinoja, millä sitten suunnataan sitä toimintaa kohti kiertotaloutta. Et valtionhallintohan mehän ei missään nimessä niin kuin itse toteuteta kiertotaloutta, vaan että se edellyttää niin kuin yhteiskunnan oikeastaan kaikkia toimijoita, eli yritykset, kuluttajat, kolmas sektori ja toki myös sit julkinen sektori omilla toimillaan. Meidän niin kuin tavoitteena olisi luoda semmoinen toimintaympäristö, mikä olisi otollinen kiertotalouden toteuttamiselle. Eli mitä me voidaan sitten tehdä niin kuin lainsäädännöllä, ohjauskeinoilla, politiikkatoimilla, rahoituksella ja tavallaan hankkeiden niin kuin rahoittamisella. Jos ajattelee semmoista 4 selkeää tavoitetta, jotka nyt on hyvin yleisiä kiertotalouden tavoitteita, niin se on ensinnäkin se luonnonvarojen käytön minimointi ja tässä myös se niin kuin uusiutuvien luonnonvarojen kestävä käyttö. Sitten toiseksi on ympäristöhaittojen vähentäminen, niin siinä erityisesti sitten nämä niin kuin CO2-päästöt. Kolmas selkeä tavoite on sitten tuotteiden elinkaaren pidentäminen, mutta se on yksi semmoinen, missä pitäisi meidän mielestä tehdä nyt, niin kuin saada eteenpäin asioita. Ja sitten 4. on se jätepolitiikan niin kuin osuudet, eli jätteiden ja sitten erilaisten teollisuuden sivuvirtojen ja muun tämmöisen materiaalivirtojen niin kuin hyödyntäminen raaka-aineena. Et ehkä se ympäristöministeriön rooli on siinä, että varmistetaan, että se kiertotalous, mitä Suomessa edistetään ja toki sitten EU-tasolla myös, että se olisi turvallista, että se olisi kestävää kiertotaloutta. Että tavallaan saadaan pois sieltä kierroista ne haitalliset aineet. Jos katsotaan, niin yksi semmoinen iso kokonaisuus on tuotepolitiikka, eli se tuotteiden suunnittelu. Just tuossa, missä aluksi puhuin niistä tavoitteista, niin se, että saataisiin tuotteiden elinkaaret pitenemään, saataisiin siihen sitä huolto- ja korjaustoimintaa järkevämmäksi. Ylipäätään sehän lähtee kaikki siitä suunnittelusta, että ne keskeiset päätökset tehdään siellä tuotesuunnittelussa ja siinä valmistuksessa. Siinä, että miten sitä voidaan korjata, huoltaa, vaikuttaa tietysti siihen, kuinka pitkä se elinkaari on. Ja tässä on myös sitten tullaan näihin haitattomiin kiertoihin, että minkälaisia materiaaleja käytetään, miten ne on sekoitettu, voidaanko niitä, että onko sellainen modulaarisuus, että voidaanko niitä sitten, onko varaosia, miten niitä voidaan huoltaa, korjata, vaihtaa varaosia, ja mitenkä sitten jäljelle jäävät materiaalit pystytään kierrättämään, että onko ne jäljitettäviä, tiedetäänkö mitä siellä on, että on tämmöisiä materiaalituotepassia-ajatuksia ollut, että millä voitaisiin ohjata sitä, tiedettäisiin, miten niitä voidaan kierrättää, että vältettäisiin ne ympäristölle ja terveydelle haitalliset aineet pois sieltä kierroista ja saataisiin turvalliset ja haitattomat kierrot sitten. Et nyt vaikka me saataisiin kerättyä sitä muovijätettä, niin meillä pitää olla joku, niin kuin, mihin me käytetään sitä. Eli se kierrätetyn muovimateriaalin niin kuin käytön markkinat, että missä tuotteissa sitä käytetään. Pitäisikö siihen tulla joku vähän sen tyyppinen ehkä niin kuin kierrätysvelvoite, että joissain tuotteissa pitäisi olla tietty määrä kierrätysmateriaaleja tai muuta vastaavaa. Nämä on sellaisia asioita, joita vielä pohditaan ja mietitään. Jos muovit on otettu nyt yhdeksi tämmöiseksi niin kuin materiaaliksi tai tuoteryhmäksi, niin seuraava voisi olla ehkä sitten tekstiilit. Rakentamisessa on jo tapahtunut paljon rakentamisessa ja niin kuin siinä kiertämisessä, materiaalien kiertämisessä. Toki siinäkin on vielä paljon tekemistä, mutta ehkä se tekstiilit voi olla semmoinen yksi nouseva asia jatkossa, niin kuin sekä EU-tasolla että kansallisesti. No, Suomen niin kuin valtiovallan eristämistoimet on, niin kuin tuossa alusta todettiin, niin ne on niitä suuntaviivojen laittamisia, strategioita, ohjelmia, suunnitelmia, ohjauskeinoja ja muita. Ja jos miettii, että millä eri niin kuin asiakirjoja nyt ollaan pyritty tai ohjelmilla ja suunnitelmilla, niin kyllä tämä lähti hyvin paljon tähän meidän niin kuin nykyisen hallitusohjelmassa. Asetettiin, niin kuin Sipilän hallitusohjelmassa, kiertotalous nostettiin yhdeksi keskeiseksi tavoitteeksi. Erityisesti tämä biotalous ja puhtaat ratkaisut, jonka alla oli yksi kärkihankkeista, oli kiertotalouden läpimurto ja vesistöt kuntoon. Ja tämän alla on niin kuin myös rahoitettu paljon hankkeita. Että on ollut tämä hallitusohjelma on ollut yksi. Sitten toinen on tietysti tämä kansallinen kiertotalouden tiekartta, joka on ollut Sitran ja sitten yhdessä eri ministeriöiden ja hyvin niin kuin laajan sidosryhmien kanssa yhdessä tekemä tiekartta, joka on ollut ihan ensimmäisiä maailmassa. Ja tässä tosiaan täytyy sanoa, että Sitra on ottanut ihan mielettömän hienon ja aktiivisen roolin kiertotalouden edistämisessä Suomessa ja myös oikeastaan niin kuin maailmanlaajuisesti. Ja tosiaan tämä kansallinen kiertotalouden tiekartta on ollut yksi selkeä, niin kuin jos on asetettu suuntia, tavoitteita ja sitten katsottu niin kuin eri kiertoja. Siellä on metsäperäiset kierrot,
tekniset kierrot ja sitten myös tämä ruokahävikin vähentäminen, että kestävä ruokajärjestelmä on ollut yksi niistä keskeisistä asioista. Sitten yksi semmoinen konkreettinen niin kuin jätepolitiikkaan liittyvä asia on kierrätyksestä kiertotalouteen, eli nyt on valmisteltu uusi valtakunnallinen jätesuunnitelma vuoteen 2023. Ja tässä on nimenomaan nyt lähdetty, että ei enää pelkkä kierrätys, vaan nimenomaan se kiertotalouden ajatusmaailma. Että siellä on se tuotteen elinkaiden pidentäminen, uudelleenkäyttö, korjattavuus ja muut vastaavat, että tavallaan sen jätteen ennaltaehkäisy ja sitten materiaalinen kierrättäminen otettu tavoitteeksi. Että se on erittäin, sitä mä suosittelen kaikille luettavaksi. Suomi julkaisi tänä vuonna ensimmäistä joukossa muovitiekartan. Meidän oman muovitiekartan, kansallisen muovitiekartan ydinsanoman voisi oikeastaan kiteyttää 4 sanaan: vältä, vähennä, kierrätä ja korvaa. Ja se sisältää 10 toimenpidekokonaisuutta ja siinä näihin liittyen tähän välttämiseen, vähentämiseen, kierrättämiseen ja korvaamiseen. Ja esimerkiksi näihin korvaaviin ratkaisuihin, niin niihin ollaan nyt panostettu, että siihen ollaan perustamassa tämmöistä osaamisverkostoa, että miten voitaisiin välttää keksiä vaihtoehtoisia materiaaleja näiden muovisten, esimerkiksi pakkausten tilalle. Mä vielä tässä voisin sanoa siitä, että se julkisen valtionhallinnon niin kuin rooli on just nimenomaan osoittaa niitä suuntaviivoja ja sitten laittaa jotain tämmöisiä tavoitteita ja sitten niille ohjauskeinoja, jotta kannustetaan sitä yritysmaailmaa, elinkeinoelämää, tuottajia niin kuin keksimään niitä uusia ratkaisuja. Mä itse uskon niin kuin tähän aika paljon, että näillä usein normeilla ja sääntelyllä ja muulla, että niillä on semmoinen innovatiivinen myös niin kuin, vähän semmoinen niin kuin vauhdittava merkitys, mutta se tietysti vaatii ne varsinaiset yhteiskunnalliset toimijat, jotka toteuttaa sitä. Tämä on ne suuntaviivat, tavoitteet, se toimintaympäristön luominen ja vauhdittaminen ja sitten ohjauskeinot. Joo, ohjauskeinot kiertotaloudelle, ne on ylipäätänsä niitä oikeastaan niitä ihan samoja, mitä käyttää muutenkin ympäristöpolitiikassa, ilmastopolitiikassa, missä tahansa niin kuin poliittisen tavoitteen saavuttamisessa. Et ne voidaan jakaa karkeasti näihin hallinnollisiin ohjauskeinoihin, taloudellisiin, informatiivisiin ja vapaaehtoisiin. Ja jos sitten katsotaan näitä vähän tarkemmin, niin kuin, että mitkä sitten sieltä kiertotaloudessa olisi semmoisia niin kuin tarkoituksenmukaisia keinoja, niin tietysti hallinnollisesta on nämä normit, lait, että ylipäätään ne raja-arvot ja sitten nämä kierrätysvelvoitteet, esimerkiksi sekoitevelvoite tai muu vastaavat, sieltä tulee ne tavoitteiden asettaminen sillä tavalla, että tiedetään, mitä kohti suunnataan sitä toimintaa. Taloudellinen on vielä semmoinen, joka on pikkusen, että sitä ei olla vielä niin paljon uskallettu käyttää, että se vaatisi ehkä vielä semmoista rohkeutta, mutta taloudellisia ohjauskeinoja on tietysti toista nämä verot, että siinä voisi olla luonnonvaraverot, erilaiset tuoteverot, kenties joillekin joko arvokkaille materiaaleille tai haitallisille materiaaleille jotain tiettyjä veroja, päästöveroja ja muita, että niiden käyttöönottoa enemmän. Ja sitten on tietysti erilaiset tuet, syöttötariffit ja muut vastaavat. Että tässä, ja siellä tukipuolella ehkä niin kuin kiertotalouden kohdalta olisi tärkeää, että katsottaisiin niitä tutkimus- ja kehittämistoiminnan tukia ja investointitukia, koska tämä edellyttää semmoista, niin kuin, jotta me saadaan se systeeminen niin kuin valtavirtaistaminen sinne tuotepolitiikkaan esimerkiksi, niin meillä pitää olla ihan uuden tyyppisiä niin kuin toimintamalleja siellä tuotannossa ja ihan uuden tyyppinen niin kuin se liiketoimintamallin pohja ja se ansaintalogiikka. Että jos mennään esimerkiksi tuotteista palveluihin, että minkälaista infraa se tarvitsee, minkä tyyppisesti, jotta päästään niin kuin toteuttamaan sitä ja että vauhditetaan sitä, niin pitää olla pikkusen jotain investointia ja innovaatiotukea siihen puoleen, että mitkä voisi olla niitä ratkaisuja, että tavallaan sen ymmärtää, että se vaatii sitä tukea sinne päin. Ja esimerkiksi niin jos miettii sitä tuotepolitiikkaa, niin siellä niin kaivattaisiin sitä isoa niin muutosta vielä. Ja yksihän on nämä tämmöiset, että tulisi just tuotteista palveluihin, että esimerkiksi ei myydä sitä lamppua, vaan myydään valoa. Ja ei myydä vaatetta, vaan myydään vaatepalvelu, vuokraus. Et meillähän on muutamia yrityksiä, jotka lainaa vuokraa ja toki kirpputori ja muu toiminta, mutta tavallaan että siitä tulisi se, niin kuin, että se ansaintalogiikka voisi mennä sen, joka sitten tietysti, jos me mietitään sitä tekstiilejä, että jos sä myyt vaatteen, niin silloin sille tuotteelle tulee tietysti insentiivi tehdä se, kannustin tehdä siitä mahdollisimman kestävä, jos sen tavoitteena on vuokrata sitä monta kertaa, lainata sitä monta kertaa, kuin että lähdettäisiin siitä, että siirryttäisiin siitä, että se ansaintalogiikka perustuu siihen, että myydään mahdollisimman paljon, mahdollisimman halvalla, että saadaan paljon myytyä, niin siirryttäisiin siihen, että myydäänkin mahdollisimman kestävää vähän, mutta sillä voitaisiin sitten vuokrata, lainata tai että kuluttaja oikeasti ostaisi sen takia, että tietää, että se kestää useampia vuosia. Ja tässä kohtaa sitten tulee ehkä niin kuin nämä informatiiviset ohjauskeinot voisi tulla avuksi, koska nehän kaikki ohjauskeinot on niin kuin toisiaan tukevia, että ei voida ajatella, että
otetaan joku tietty. Niin siinä kohtaa sitten taas ehkä, jos mietitään tätä kohtaa, niin jotkut takuujärjestelmät, ympäristömerkit, kiertotalousmerkit tai muut standardit, jotka takaisivat sen sille kuluttajalle ja tuottajalle, että oikeasti nyt on kestokulutustarvikkeesta kyse, että sen elinikä on pitkä ja siihen kannattaa satsata sitten ehkä enemmän rahaa. Sitten jos miettii näitä vapaaehtoisia ohjauskeinoja, niin niitä on tietysti energia- ja materiaalitehokkuusohjelmat, kaikki ympäristöjohtamisjärjestelmät ja muut. Mutta sitten yksi semmoinen ihan selkeä, joka sopii kiertotalouteen mun mielestä erityisen hyvin, on tämä Green Deal, vapaaehtoiset sopimukset, jotka tehdään valtion ja jonkun niin kuin valtion ja jonkun tietyn teollisuuden alan tai tuottaja-alan kanssa. Et esimerkiksi meillähän on tehty nyt Suomessa 2 Green Dealia tähän mennessä. Ensimmäinen oli se niin sanottu muovikassisopimus, joka tehtiin Kaupan liiton kanssa, jolla pyrittiin vähentämään muovikasseja. Monissa muissa maissa se on toteutettu muovikassiverolla, mutta Suomessa päädyttiin, että katsotaan tämän niin kuin vapaaehtoisen sopimuksen niin kuin kautta sitä mieluummin. Ja se on toiminut oikein hyvin. Sitten toinen, mikä on ihan uusi Green Deal, tehtiin nyt tuossa ihan joulukuussa saatiin aikaiseksi, oli niin kuin ilmasto Green Deal autoalan kanssa. Eli siinä pyritään vähäpäästöisten autojen niin kuin tämmöisellä vapaaehtoisella sopimuksella kannustamaan sitä vähäpäästöisiä, niin kuin hiilidioksidiltaan vähäpäästöisiä autoja. Eli nämä Green Dealit on semmoinen, niin kuin niitä valmistellaan parhaillaan myös muille aloilla, ja se voisi olla semmoinen, että se on ehkä, niin kuin, se antaa sille alalle enemmän joustavuutta niin kuin valita, millä tavalla he saavuttaa sen tavoitteen. Mutta siinä on kyse siis siitä, että asetetaan se tavoite ja sitten annetaan se vapaus sille toimialalle miettiä, miten he saa sitten toteutettua sen tavoitteen. Ja siinä mielessä se on ehkä joustavampi keino kuin sitten joku hallinnollinen normi esimerkiksi. Taloudelliset ohjauskeinot toimii vähän samantyyppisesti, että jos laittaa esimerkiksi vero jollekin luonnonvaralle tai tuotteelle tai muulle ja päästölle, niin kyllähän sekin ohjaa sitä, että se ei pakota sitä loppumista tai muuta, mutta se ohjaa kuitenkin siihen suuntaan, että kannattaa panostaa semmoiseen niin kuin tuotekehitykseen, jossa sitten vältetään sen veron maksaminen. Sitten jos miettii niin kuin laajemmin vielä ohjauskeinoja, niin sitten julkiset hankinnat on yksi tosi tärkeä asia. Ja se, että sinne saataisiin nyt nyt on perustettu tämä innovatiiviset julkiset hankinnat verkosto ja osaamiskeskus, niin että sitä kautta päästäisiin näitä kiertotalouden ratkaisuja, eli just sitä saataisiin sitä esimerkiksi niin kuin että julkisissa hankinnoissa tulisi ottaa esimerkillisesti tämä, että ostettaisiin sitä kierrätysmateriaaliin perustuvia ratkaisuja ja katsottaisiin se koko elinkaari siinä. Että voitaisiin laittaa, että näiden niin kuin ottaminen siihen hankintakriteeristöihin, se koko elinkaaren ympäristövaikutukset ja tavallaan semmoinen kierrätettävyys ja muut niin kuin kiertotaloutta tukevat kriteerit, niin se on semmoinen, jolla voitaisiin saada aika isosti eteenpäin näitä. Ja se on myös, jos mietitään esimerkiksi nyt tätä muovisektoria ja tekstiilisektoria, niin sielläkin se, että käytettäisiin kierrätysmateriaalia niille materiaalille, se ei auta, että me vaan kerätään niitä. Et esimerkiksi nyt on jo muovin keräys menossa, mutta sitten vielä tulee se tekstiilijätteen keräys, niin meillähän täytyy olla joku, mihin me käytetään ne sitten, että me saataisiin niille oikeasti semmoinen niin kuin lähellä oleva järkevä kierrätysmateriaalin käyttötarkoitus, jossa se oikeasti saataisiin sitä lisää arvoa lisättyä sitten sitä kautta. Niin näiden markkinoiden luominen, niin siinä julkisilla hankinnoilla voisi olla hyvin merkittävä rooli. Sitten toinen semmoinen vielä laajempi on ylipäätänsä kestävä rahoitus. Että tavallaan kestävät investoinnit, että me saataisiin sitä, että jos miettii niin kuin investointien niin kuin tai tavallaan sitä rahaa, joka käytetään investointeihin globaalisti, niin se on ihan huima summa. Ja miten saataisiin sitä suunnattua niihin kiertotalousratkaisuihin. Mutta ehkä voisi sanoa koota, että ohjauskeinoista, niin valitettavasti meillä ei ole mitään semmoista yhtä yksittäistä niin kuin kiertotalousohjauskeinoa, jolla me saataisiin tämä niin kuin iso pyörä muuttumaan, vaan se on enemmänkin sitä, että eikä välttämättä mitään uusia ohjauskeinoja tarvita. Toki ehkä taloudellisissa ohjauksissa voitaisiin ottaa ehkä rohkeammin niitä käyttöön, mutta se voi olla enemmän myös sitä, että suunnataan näitä olemassa olevia ohjauskeinoja uudella tavalla. Tehdään niistä sellaisia, että ne kannustaa nimenomaan siihen kiertotalouteen. Se, että meidän nykyinen ohjauskeinojärjestelmä, niin se perustuu vielä siihen lineaariseen niin kuin talouden tukemiseen. Se on sen mukaisesti tehty aikoinaan. Ja nyt sitten, jos me halutaan siitä lineaarisesta talouden mallista siirtyä kiertotalouden malliin, niin meidän pitäisi saada myös se meidän niin kuin laajasti ottaen se ohjauskeinopaketti suunnata sitä uudestaan. Sitä ollaan alettu jo tekemään, että kyllähän me täällä just ympäristöministeriössäkin tehdään paljon sitä lainsäädäntötyötä siihen suuntaan, että se sitten edistää nimenomaan kiertotalouden ratkaisuja. Että sitä on tehty paljon, mutta siinä on vielä paljon tehtävää.